tulee jo. Ai, au, au, au. Tiesin, että tämä on huono idea. Älä ole mamman poika. Tämä on maanalainen hyötty junasema. Täältä voi löytyä vaikka mitä. Äk! Se on vain patsas. Tiesin sen koko ajan. Haha, tosi hauskaa. Se en ollut minä. Oletko kunnossa? Olen. Mikä tuo oli? Miten pääsemme pois täältä? Käytetään keihästä.